Nyman Kalahti puolestaan toista kilpailuaan Volvolla starttaamassa. Käynnissä autoon ja pääsee menemään uudestaan sitten voimakkuudelle. Siinä menee tällaisen kauppareissumaisen ajon. Kieltoo tahkerasti ja on pisteissä, Cupin pisteissä kolmantena ennen tätä päätösosakilpailua. Vasemman raidan Lindvall oli ykkönen, kun ajeltiin Pudasjärvellä edellinen kilpailu läpi. Tuossa muutama viikko takaperin. Ponteri puolestaan. Escortia aika painuu. Hänellä tullaan 10 alle tällä kertaa 8. Escort Aki Lassila Ylivieskasta ja oikealla radalla BMW 2002 Pauli Kukinivalla. Ja pikkasen tahkeasti siellä liikkuu tässä lähdössä Aki Lassila ja Pauli Kukin auto tuossa nokipartikkelia tuohon rataan sitten suunnata, kun sitä 300 dieseli lähtee siitä hyrräämään nätisti. No niin, nyt alkaa olla pian lämmintä. Kerätään paineita. Auto häipyy jo täältä kuuluttamosta katsoen tuonne savutilveen. Eikä muuta kuin painetta pesään. Nyt menee tehon puolelle. Nyt tulee mustaa savua. Nyt sieltä lähdetään. Kuljettaja siellä arvioi, missä rata on, mutta sitten sammut mustan puhuva kilpuri oikealla radalla C-ryhmää. 372 kuutiotuumainen sevy Tampereen miehellä. Ja ajat 10.637 Ellimäki ja Heinolle. Ja todella naisekas. Burnoutti siinä vedettiin, eli hienosti sujuu. Kyllä vaan. Ja Hannu Palasmaa on pistekärki ryhmässä tässä tilanteessa tuosta niin ikään NDR:ssä sekä tässä SM-pisteessä. Ja sitten voidaan vasemmalla radalle Erik Malliin oikealle Tarja Günther. Pelle Andersson vasemmalla radalla. Kotipaikkansa 69 Sevi Nova 396 myllyllä. Ja oikea rata. 857 200 kilometriä tunnissa. Sitten jälleen hienokorimalli vasemmalla radalla, niin se myös todella myös oikeallakin radalla. Lars Udén Uudismallista Ruotsista, Ford Fairlane 67, tuo vihreä kilpuri ja oikealla radalla. 67 Sevi Novalla on Lennart Nyli.
vaiheessa tämä kova kaksikko on. Seinäjoen varautakeskus, Maukka Talvikin ja Antti Valkonen tuovat sitä Koskenkorvan miehen menoa tässä kisassa.